kerran kuvio jauhamaan. Sitten klap, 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 hakua maan edustalle. Jokinen passaa Sainetakien. Byström ampuu! Ja ampuu tämän areenan ensimmäisen maalin. Ludvig Byström ylivoimalla onnistuu viemään Kärpät johtoasemaan. Rauhassa rakentaa ja rauhoittaa ylivoimaan kuntoon. Ja Asplund itse ampuu! Ja ampuu kiekon reppuun! Etukulma soi ja siitä Sportin tämän kauden toinen ylivoimavaali. Ja Byström ottaa kiekon. Ja sitten Kristoff. Ja asettaa keskustaan ja sinne menee! Mihal Kristoff ampuu entisessä kotihallissa kiekon reppuun. Ja tälle pelille paljon suuntaviittoja eteenpäin. Stuart Pearce, loistava paikka ja sinne menee! Simon suoralta kaventaa matsin kahteen.